Tervetuloa tänne Tampereen keväisille, sohjoisille ja vielä jopa vähän jäisille poluille. Tänään olisi tarkoitus mennä poikien kanssa ajaa vähän Mustavuoren polkuja, jos täällä olisi jotain ajettavaa. Saa nähdä, aika paljon vielä metsässä lunta. Lähdin kommenkaalilla, tässä on plussarenkaat, ei nastoja. No nyt tässä nyt ainakin pääsee ihan hyvin ja vaikuttaisi hyvältä. Kanjoni tuli myytyä. Eli katsotaan miten saadaan tilalle, jos saadaan. Äkkiä pitäisi täpäri saada, kun rupeaa juuri tätä kivet tulee polulta näkyviin. Niin olisi se mukava, että joustaisi molemmista päistä. Yes. Ei paljon polut ole auki. Niin paljon on tullut Tampereella lunta tänä talvena. Mutta on täällä tää pystyjyrkkä hiekkamäki. Tämmöstä rantahiekkaa, jota voi koittaa ehkä jotenkin päin mennä alas. Katsotaan. Plussarengas varmaan pysyy jopa vähän pinnallakin tämmöisessä. Jarrut vähän ääntää. On muuten jyrkkä. On vähän tuossa lumella pitoa. Ei. Oi kauheeta. Vesiuraa. On se mäki. Ei sitä pääse mihkään. Hurjan tuntusta touhu. Täällä vietää meidän nilkkaa asti lunta täällä alhaalla. Mitenköhän tätä pääsee pois? Komeeta. No niin, täällä on vaan äijien kanssa. Tämmönen tosi helppo. Helppo lumiränni lähtee tonne. Ei ainakaan koiran paskaa reitille. Ei oo. Katsotaan kuin menee. Arto ottaa tyypit. Kontrolli on varmaan tosi paljon. Oi vittu, se on aivan jää. Joo joo. Ei mitään ongelmaa. Hyvä on! Sieltä lähtee Elias. Seuraava. Täys kontrolli. No problem. Ville. Villellä on nastat, ei mitään hätää. Juu, sä hallit nopeuden hyvin tossa. Nyt näytä, miten se mennään lujaa. Siellä on aika paksu lumi, että se vähän ottaa vastaan. Hienosti. Siellä Tiitus lähtöportilla. Hienosti. Oi! Oi! Eihän sattunut. Ei, se oli aika pehmeä. Pääseksä ylös? Vähän tuun auttaa, oota hetki. Saatko pyörän ylös? Se kyllä lähti silleen niinku... Ei se paljon varottele, kun se tosta lähtee. Siitä vaan. Sitten alas. Hyvä. Jes, tuu vaan. Se tuli kovaa. On hieno mennä viimeisenä, kun kaikkien muiden urat on siellä. Täyskontrolli.
Nuori herra Tiitus. Ville. Ei ole jarruja. Ei mitään jarruja. Wow. Ei mitään, hyvä kontrolli löytyy. Yes, boy! Se meni nätisti, mutta se rengas osui siihen. Niin osu. Ai, ai, sä oot tiellä, sä oot tiellä, sä oot tiellä! Semmosta oli Mustavuoren riehunta tänään Tale Crewn poikien kanssa. Oli oikein hauskaa. Toivottavasti nämä loput lumekin sulaisi äkkiä, että päästään tekemään polkuja ja saadaan bikeparkkausi käyntiin. Ei muuta kuin ensi kertaa.